Rauman Lukko on voittanut liigapelin Oulussa viimeksi keväällä 91, eikä ässä tappiosta sisuuntunut Kärpät antanut raumalaisille palaa tänäänkään. Juha-Pekka Haatajan maalilla Kärpät johti avauserän jälkeen 1-0. Ennen tätä iltaa 14 ottelussa 13 tehopistettä viimeistellyt Peter Tenkrat vastasi 2-0 maalista toisessa erässä. Loukkaantumisesta toipuneen Kimmo Lotvosen kauden ensimmäisellä maalilla Kärpät johti kahden erän jälkeen 3-0. Tämä maali oli ylivoimamaali. Peter Tenkratin kauden 10. ja illan toisella maalilla oululaiset siirtyvät 4-0 johtoon. Loppunumerot 5-0. Kärpille sai kunnian iskeä tuoreen nuorten M-pronssimitalisti Jyri Junnila. Niklas Bäckström nousi nollapelitilaston kärkeen yhdessä IFK Dave Statosin kanssa, molemmilla nyt 5 nollapeliä. Bäckström torjui tänään 40 kertaa.